kaupoissa. Asia. Olkaa hyvä. Päivää, mitä kuuluu? Oletteko Taskuvaras, kassas. Älkää välittekö, ystävät. Minä annan rahat. Maksatte sitten rahat. Possiamme nämä kepit ja jatkamme tossa. Täh. No niin, lienee paskan. Maksa lienee. Ikävä kyllä, mutta... Turvaa! Kuule, nyt mennään meille! Mutta... Nyt mennään eikä meinata! Ja eikä tarttua. Ei! Etkö pidä siitä? Niin. Terve, Machiavelli! Niin. Katsopas tarkkaan tuota kakkaa! Aivan kuin se yksisarvinen Tuosta! taas. Hittu, unohdin sen kotiin. Anteeksi, herra Sakari, tämä ei ole sittenkään laiva. Mä en allistunut, kun näin torilla tänään. Juuri siksi minä halusin ostaa sen. En häiritse teitä enempää. Toivottavasti löydätte laimanen nuori mies. Kiitos, herra Sakarin, ja näkemiin. Merkille. Mies kirpputorilta. Soitan heti kapteenille. Mikään ei näytä onnistuvan.